Jo perinteeksi muodostunut vuoden lehdenjakajakilpailumme on edennyt finaaliin asti. Sinäkin voit vaikuttaa ja valita suosikkisi puhelinäänestyksessämme. Mutta katsotaanpa vielä kerran finalistiemme tyylinäytteet. Moi, mä oon Rami, 19-vuotias lehdenjakaja pääkaupunkiseudulla. Kai se on se nopeus. Lapsena halusi olla jaguari tai leopardi. Tietysti jossain vaiheessa tulee tietoisuus vasta, että ei ihminen voi olla ihan eläin. Koko ajan vaan yrittää laajentaa sitä omaa jakoaluetta ja sitä kautta sitten kaivaa esiin omia rajoja. Käyn niin kuin sotaa itteni kanssa. Yrittää jotenkin taistelemalla laajentaa sitä omaa aluetta. Mikä ramimaa tai mikä se on. Terve, minä olen Seppo 30 ja Rovaniemeltä kotoisin. Minä olen täällä Helsingissä jakanut nyt nelisen vuotta kohta. Ja oikeastaan minä olen toiminut 13 vuotta jo jakopäänä. Kylmä kahvi kaunista, niin minä jo ainakin kahvin kuumana, että niin se on ainakin rauhassa jakkassa, mikä jakkaa. No minä tykkään, Helsingissä on hyvä se, että kun näitä vanhoja taloja, Rovaniemellä ei juuri niitä ole ollenkaan, niin niissä on tavallaan, kun on isompia ja väliempiä, niin niissä on myöskin tavallaan niin kuin parempi ääni. Että nämä uudet talot on niin tunkkaiseksi rakennettu, että niissä tavallaan niin kuin on niin tunkkainen jakka. Ampua, jakseta ampua. Hei ja moi, olen Jouni, 31-vuotias postinkantaja Kokkolasta. Kaverit sanoo posteli Jouniksi. Mulla on itsellä vähän arat silmät, niin mä tykkään jakaa pimeässä. Ja se on mun mielestä ystävällistä talon asukkaita kohtaan, koska kun sieltä ikkunasta tulee sitä valoa, niin sitten ei herää siihen. Täällä voidaan. Olen 26-vuotias lehdenjakaja Vantaalta. Minulle lehden jakaminen on muutakin kuin työ. Se on myös harrastus sekä elämäntapa. Pyrin levittämään ihmisille myöskin positiivista energiaa sekä hyviä fiiliksiä. Joskus jään hieromaan niskoja tai antamaan shiatsu-terapiaa tai moksausta. Joskus ihan pelkkä silmiin katsominen ja kädestä pitäminen asiakkaalle riittää. Hyvä, joo. Käydään meidän pisuun ja laitetaan sitten. Kuka heistä on suosikkisi? Tule mukaan valitsemaan vuoden lehdenjakaja 1998.